Moikka! Mun asia vielä tähän nopeasti. Että voitte tilata tilatkaa mielellä mun kanava ja sit huipputupa ja Wildamin toinen huipputupa ja Lakon ja huipputuivo ja Deata ja huipputu ja kaikki huipputupait Wildamista Lakkoon, Deataan ja sitten Siri Janssoniin ja niin. Et latkaa mun kanava. Tää on niin mahtava. Myös. Ja mulla joku päivä oikeasti tulee joku mahtava herkkuvideo. Ehkä tänään. Ei tässä muuta ollut kuin nopea video. Mä teen sen herkkuvideon ehkä tänään. Ei se ollut muuta. Moi moi! Tilatkaa, tykätkää, kommentkaa. Moi moi! Moi moi!